No niin, se on Ode, morjesta. Tervetuloa Ilveksen auto. No niin, ollaan taas Ilveksen autossa ja tällä kertaa meillä on vieraana yleisön pyynnöstä Otto Ode Koivula. Tervetuloa. Kiitos paljon, hieno olla täällä. No sua on odotettukin. Et sähän oot niin sen ikäluokan kavereita ja koko luokan kavereita. Et sähän oot ainut tää insinkin tuolta takapenkiltä suoraan, eikö näin? No joo, kyllä se melkein näin oli. Että vähän tarvii lisätilaa tähän Teemun pikku volkkari. Mitäs Teemu kertoo, että sä oot vetänyt 5x5 ajokokeista läpi, niin pitääkö tällainen tarina paikkaan? Pitää kyllä täysin paikkaansa. Että oli. Se meni ihan onnistuneesti läpi ja kiitokset Teemulle, että jakso mua sen ajokoulun ajoja ja kaikki meni hienosti silloin, että oli kyllä onnistunut ajokoulu. Se oli hyvä juttu. Tässä on tällainen katto ulos, niin aika harmaalta näyttää ja nyt on vähän pelitkään ja kulkenut joukkueelle, että on muutama tappio tuossa alla, niin mitenkään Otto Koivula vetää itsensä vireenä ja virkeänä tällaisessa marraskuussa? No mä oon itse asiassa ostanut tommosen vähän erilaisen lampun kotia, millä pitää itsensä virkeänä, että se tuo aina siihen aamupalaan vähän lisää, kun on semmonen kirkas valo, niin kirkas valolamppu, niin sillä on saanut vähän itteeni hedelleen ja kyllä sitä sitten kaiken näköistä yrittää aina keksiä näihin marraskuun pimeisiin päiviin, että kyllä sitä kaikenlaista on yrittänyt aina vähän keksiä, että löytyisi jotain muutakin tekemistä. Et vitamiinit ja kirkas valolamppu, niin siinähän se on. Tuosta aamupuurosta, kun sanoit, että et tykkäät sitä aamupuuroa vedellä, niin olet varmaan pienä jonkun verran syönyt, sen verran koko kaveriin tullut, vaikka ikä ei ole vielä, mitä onko 19? No joo, 19 tuli syyskuussa mittariin ja kyllä sitä puuroa on tullut pienestä asti vedeltyä, että iskän ihan lempparikamaan, niin sitä on kyllä saanut ihan pienestä asti vedellä ja kyllä se vieläkin maistuu ihan hyvältä marjojen kerran. Niin no just niin näin, tulee hiilarit ja proteiinit samasta paikasta. Mikäs Otto Koivulaa kun miettii, niin leijonat on sulle varmaan semmoinen läheinen juttu, että oot Junnu Leijonissa pelannut useamman vuoden tässä, mutta pelkääksä leijonia? Radu tässä, moro. Mennäs tekee muille vähän pari ekkuu tähän Halloweenin kunniaksi. Joo, se oli kyllä aika yllätys, kun oli vähän myöhäänkin siinä nukkunut ja siitä tulee aamulla hallille, niin siellä joku leijonarautiainen on siellä vastassa, niin kyllä se vähän pisti meikäläisenkin pelästyyn, että oli kyllä ihan hauska yllätyshän se oli. Radu ei kuitenkaan katso tätä, niin kyllähän me kostutaan sitten. Joo, kyllä me kostutaan. Kyllä mä oon jo vähän suunnitelmia tehnyt, että miten se saisi kostettua, mutta eiköhän me jotain hyvää siihen keksitä. No mulla on kanssa suunnitelmat, voin kertoa, että Rautiainen saa kyllä korkojen kerran takaisin. Mitäs teillä on kuitenkin, niin kuin monen jätkän kanssa puhuttu tässä, niin tosi hyvä joukkuehenki tuolla. Se varmaan auttaa, vaikka välillä matsit kuljaa ja voitot karkailee käsistä, mutta sitten se joukkuehenki tietysti pitää jollain lailla pinnalla tuota hommaa. Et, joo, sä näet sen? Joo, kyllä meillä on tosi hyvä joukkuehenki tuo ja juttu lentää. Ja käsi on mukava aina tulla hallille joka päivä, että tuntuu, että kuuluu porukkaa ja uskon, että jokainen äijä tuo tuntee samoin, että on hieno tulla hallille. Ja viettää aikaa tuolla joukkueen kesken ja miksei tietty vapaa-ajallakin sitten me vietetään aikaa yhdessä, niin kyllä on hieno kuulla tähän porukkaa ja yritetään vielä saada vähän parempia tuloksia ja vielä hauskempaa. Joo, se on just näin, että tulokset tulee varmaan sit jossain vaiheessa, mutta mitä on huomannut itse, niin nämä uudetkin kaverit, joita tulee mukaan, niin oikeastaan ihan sama kuka sieltä tulee ja mistä, niin pääsee aika nopeasti kiinni tuohon. Esimerkiksi Piskula, kun on ollut reilun kuukauden verran siinä, tuntuu, että olisi ollut pidempäänkin jo joukkueessa. No joo, kyllä tuntuu ihan samalta, että se on tosi hyviä tyyppejä noin uudet jenkit, että kiva saada vähän lisäväriä tonne koppiin ja kentälle, että tuo kyllä paljon lisää tuohon ja uusi markkikin pääsee vähän vielä lisää sisään, niin kyllä varmasti tuo ihan paljon lisää tuohon meidän pelaamiseen ja kokenut jätkä sekin, tietää paljon nähnyt NRissäkin pelannut pelejä, niin kyllä osaa kertoa ja neuvoa vähän meille nuoremmille, että mitä kannattaa tehdä ja mitä ei. Sä teit komeen maalin tossa viikonloppuna perjantaina Tapparaa vastaan. Se oli ihan hieno. Olit vähän maskia tekemässä siinä ja lakasit riparit sisään, niin tuntuiko hyvältä totta kai? Kyllä se tuntui hyvältä, että onhan noin paikallispelit aina semmosia herkkupelejä, että niihin pääsee pelaamaan. Niin kyllä se aina se erilainen tunne on, kun niitä pääsee pelaamaan. Niin
Olihan se hieno tehdä maali ja varsinkin avausmaali oli kuitenkin tärkeä maali meille, vaikka se ei sitten hedelmää tuonutkaan jatkoon. Että just näin. Olisi pitänyt kyllä se peli klaarata, että mun mielestä pelattiin kyllä hyvin. Mites toi Otto Koivula numero 12, niin mistä tulee tää numero? Onko sillä joku tarina? No, ei sillä sen isompaa tarinaa, mutta Lehterän Jorjani on vähän katsellut suomalaista, että ehkä siitä se on tullut se numero 12. Tuohan niitä muitakin kovia pelimiehiä, kyllä on numero 12, mutta Lehterän Jorja toi paidan painelu alas, niin siitä on tullut semmonen, mitä on kattellut, niin siitä mä sen A-junioreissa sitten päätin, että mä otan 12. Ja joo. Ennen on ollut vähän ollut 8 jostain syystä ja 4 ja semmoista. Mutta niin Koivula 4 Twitterissä, laittakaa seurantaan, niin se tulee varmaan, se on sun vanha pelinumero. Joo, sieltä kannattaa katsella, siellä on hyvä juttu. Siellä on kyllä maailmanluokan juttu. Pakko muuten, oot kova Liigapörssin fani, tai Liigapörssiin osallistuja, sä oot tehnyt joukkueet siellä monta vuotta putkeen, niin kuka on semmonen jätkä, tietysti, joka lentää tällä hetkellä tutkan alla Ilveksen pelaajista? Kenet mä nyt sanoisin tähän? Kyllä mulla tutkan alla oli toi meidän uusi pakke, että ykkös ylivoimassa, ja sieltä varmasti kyllä tehoja alkaa tulee. Viime pelissä teki nätin maalin, että ikään sieltä tuli lisää, ja mun mielestä sillä on paljon apuja tuohon varsinkin ylivoimalle, että sieltä kyllä varmasti kannattaa pikku tipsinä ottaa sieltä jonkun. Mark Flaat, laittakaa nimi mieleen, Liigapörssi. On itselläkin kapteenina toki, että ihan hyvä heitto. Mutta tässä on sellainen tilanne, että kun me lähdettiin tähän, niin Teemu vähän varoitteli, että taas tarvitsisi ehkä polkimia käyttää. Mutta sä oot tämän niin kuin ammattilaiset tämän golfin kanssa tässä ja ollaan Hakametsän pihas. Sen verran täytyy mainita, että ensi kerralla tulee olemaan todella, todella mielenkiintoinen vieras, jota on odotettu pitkään. Eli legendaarinen Piip tulee meille vieraaksi Ilveksen autossa Special Edition jakso, joten tsekatkaa tää jakso ja ehdottomasti sit se seuraava jakso. Otto ainakin katsoo, eikö näin? Mä ilman muuta kattelen sen, että siitä tulee erinomainen jakso. Palataan asiaan. Kiitos.